Tämä on tarina siitä, kuinka moottoripyöräkerhojen välinen sota muutti Suomen järjestäytyneen rikollisuuden karttaa ikuisesti. Ennen kuin sukellamme tähän pitkään, väkivaltaiseen konfliktiin, joka huipentui sotilasaseisiin ja kansainvälisiin verkostoihin, jos syvälliset rikosdokumentit kiinnostavat sinua, tilaa kanava nyt. Älä missaa tätä tutkivan journalismin matkaa Helsingin kaduilta oikeussaleihin ja niiden taakse. Helsingin helmikuu on pimeyden vallattua maisemaa. Kylmä, joka ei ole pelkästään ilmakehän tilaa, vaan tuntuu tiivistyvän kaupungin kaduille, kivijalkoihin ja niiden vähäisiin valonlähteisiin. Vuonna 1993 kaupunki ei ollut vielä täysin päässyt irti 80-luvun laman ja Neuvostoliiton romahduksen aiheuttamasta epävarmuudesta. Tässä hiljaisessa, jännittyneessä tilassa elivät rinnakkain useat todellisuudet. Yksi niistä oli virallinen Suomi, järjestyksen ja sääntöjen valtakunta. Toinen, paljon hämärämpi, kietoutui moottoripyöräkerhojen maailmaan, jossa väreillä, logoilla ja territoriolla oli kielellä, jota ei löytynyt lainsäädännöstä. Punavuori, silloin vielä kaukana nykyisestä trendikkäästä sisustusliikekadusta, oli sekalainen alue työläiskortteleiden, pienten työpajojen ja hiljaisten baarien välissä. Täällä, Iso Robertinkadun varrella, toimi Iron Hog Mäkän klubitalo. Se ei ollut mikään silmiinpistävä linnake, vaan meluisan katukerroksen alla sijaitseva tilaus. Mutta se oli merkki, territoriaalinen rajamerkki. Yhden kerhon paikka. 9. helmikuuta 1993, kun ilta oli vajonnut täyteen yöhön, tämä raja ylitettiin väkivalloin. Tapahtumien kulku sinä iltana on paloiteltu lukemattomissa oikeudenistunnoissa ja poliisin kuulustelupöytäkirjoissa. Mitä tiedetään, on se, että Iron Hogin silloisen puheenjohtajan, miehen, jonka nimi on jätetty tahallisesti pois julkisista asiakirjoista useammasta syystä, saapui klubitalolleen. Hiljaisuus katkaistiin moottoripyörien matalalla jyrytyksellä. Useita ajoneuvoja, miehiä, jotka eivät olleet vieraita tälle kadulle, mutta joiden läsnäolo täällä ja nyt merkitsi sotaa. He kuuluivat Overkilliin. Seuraavaa osaa ei kuvata yksityiskohtaisesti. Se riittää todeta, että hyökkäys oli nopea ja raaka. Puheenjohtajaa uhkailtiin, hän joutui väkivallan kohteeksi ja hyökkääjät poistuivat paikalta ennen kuin kukaan ehti kunnolla reagoida. Tämä ei ollut satunnainen tappelu, eikä myöskään pelkkä känninen yhteenotto. Se oli suunniteltu operaatio, viesti, joka lähetettiin selkeällä, väkivaltaisella kielellä. Kun poliisipartio saapui paikalle, jäljet olivat lähinnä järkytyneitä silminnäkijöitä ja verijälkiä lattiassa. Uhri kuljetettiin sairaalaan. Helsingin poliisin rikostutkinta alkoi välittömästi, mutta se alkoi johtolankojen ja hiljaisen ymmärryksen maailmasta. Tieto Overkillin jäsenten osuudesta levisi nopeasti. Mutta mitä se tarkoitti? Overkill ei ollut pelkkä moottoripyöräkerho. Se oli järjestäytynyt rikollinen ryhmä, jonka maine oli kasvanut 1980-luvun lopulta lähtien. Heidän nimensä, ylimitoitettu tuho, puhui jo itsessään. Heidän klubitalonsa Tapuli-kaupungissa oli vahvistettu linnoitus, symboli avoimesta haasteesta perinteisille valtasuhteille. Poliisin näkökulmasta tämä hyökkäys ei ollut eristetty tapaus. Se oli palanen palapeliä, joka ulottui koko Pohjoismaihin. Ruotsissa ja Tanskassa oli jo käyty niin kutsuttua pohjoismaalaista moottoripyöräsotaa, jossa eri kerhot, usein Hells Angels ja Bandidos-liittolaiset, taistelivat verisesti territoriosta ja markkinoista. Nyt tämä myrsky näytti saapuvan Suomen rannikolle. Iron Hog Mäkän yhteistyö Bandidosin kanssa oli avoin salaisuus alamaailmassa. Overkill puolestaan oli pitkään ollut itsenäinen, voimakas paikallinen toimija, mutta jännitteet ulkomaisten kerhojen kanssa olivat olleet korkealla. Hyökkäys 9. helmikuuta oli ensimmäinen avoin liike tässä kasvavassa konfliktissa. Tutkinnan johtajan, kokenut rikoskomisario Pasilan poliisilaitokselta, haastattelut julkaistiin lehdissä päivien kuluessa. Hän puhui vakavasta ja hyvin organisoidusta väkivallanteosta ja järjestäytyneen rikollisuuden uhan kasvusta.
Sanat järjestäytynyt rikollisuus kaikuivat median kautta yhteiskuntaan, joka oli tottunut pitämään moottoripyöräjengejä lähinnä häirikköinä. Nyt käsite sai uuden, vakavamman ulottuvuuden. Mutta mitä tapahtui konkreettisesti tutkinnan rintamalla? Se ei rajoittunut pelkästään rikospaikan tutkintaan. Se oli laaja verkostoanalyysi. Poliisi alkoi kartoittaa Overkillin jäsenten liikkeitä, heidän yhteyksiään, heidän taloudellisia juonteitaan. Puhelinvalvonta käynnistettiin tietyistä numeroista. Partiot saivat ohjeet tarkkailla klubitalon lähistöä. Mutta kaikki tämä tapahtui hiljaisesti, papereiden ja valvontaluetteloiden maailmassa. Samaan aikaan mediassa syntyi toinenlainen narratiivi. Iltalehdet ja iltapäivälehdet tarttuivat tapaukseen, ja kuvat mustista nahkatakeista, moottoripyöristä ja vahvistetuista ovista tulivat tutuiksi kansalle. Otsikot puhuivat vikerjengien sodasta ja helsinkiläisellä kadulla tapahtuneesta pahoinpitelystä. Uutisoinnissa oli voimakas elementti pelkoa ja sensaatiota, mutta myös uteliaisuutta tähän suljettuun maailmaan. Toisaalta esitettiin myös kysymyksiä. Miksi nämä ryhmät saivat toimia niin avoimesti? Missä raja menee harrastuskerhon ja rikollisjärjestön välillä? Yksi keskeinen hahmo tässä vaiheessa oli Arttu Ilmari Heino. Hän ei ollut vielä julkisuuden keskiössä, mutta poliisin tiedostoissa hänen nimensä oli nousemassa esiin. Heino oli yksi Overkillin perustajajäsenistä, mies, jolla kerrottiin olevan merkittävä vaikutusvalta kerhon sisällä. Hän ei ollut pelkkä jäsen, hän oli osa sen ydintä, sen identiteettiä ja sen päätöksentekoa. Myös Timo Kalevi Tuomiston nimi alkoi esiintyä yhteyksissä tutkintaan, vaikka hänen tarkkaa rooliaan hyökkäyksessä ei vielä täysin ymmärretty. Iron Hogin puheenjohtajan toipuessa sairaalassa konflikti siirtyi uudelle tasolle. Uhka oli nyt ilmaistu, ja vastaus oli odotettavissa. Alamaailman lait määräsivät, että tällaista häpäisyä ei voinut jättää kostamatta. Poliisi tiesi tämän. He odottivat vastaiskua. Koko pääkaupunkiseudun alamaailma jähmettyi odottavaan asentoon. Tämä hiljaisuus, kylmän helmikuun hiljaisuus, oli raskasta ja sähköistä. Se oli räjähdysherkän aineen rauhoittumista ennen sytytystä. Poliisin strategia muuttui. Pelkkä yksittäisen pahoinpitelyn tutkinta ei riittänyt. Nyt tavoitteena oli estää laajamittainen väkivalta ja saada kiinni ne, jotka olivat vastuussa jo tapahtuneesta. Tämä vaati rohkeampaa otetta. Tutkijoiden pöydille kertyi tietoja, rekisterinumerot, valvontakameranauhoja, joita tuolloin oli hyvin vähän, epämääräisiä havaintoja silminnäkijöiltä, jotka olivat pelänneet puhua. Jokainen pieni palanen auttoi rakentamaan kuvaa siitä, mitä oli tapahtunut ja tärkeämpää, mitä voisi tapahtua seuraavaksi. Overkillin jäsenet tunsivat varmasti paineen kasvavan. Heidän liikkeitään seurattiin. Heidän kontaktinsa olivat vaarassa. Mutta klubitalo Tapuli-kaupungissa pysyy heidän linnakkeenaan, paikkana, jonne poliisi ei ollut vielä uskaltanut iskeä täysillä voimilla. Siellä, betoniseinien sisällä, suunnitelmien jatkoa. Oliko kyseessä puolustusstrategioiden kehittäminen vai uusien hyökkäysten valmistelu? Poliisi ei tiennyt varmasti, mutta pelkkä tietämättömyys oli uhka. Yhteiskunnallisella tasolla tämä tapaus herätti keskustelua lainsäädännöstä. Oliko Suomen lain varusteet riittävät tällaiseen uhanalaiseen, monikansalliseen rikollisuuteen? Voisiko järjestäytyneen rikollisuuden vastaisia toimia tehostaa? Keskustelu oli alkuvaiheessa, mutta se oli alkanut. Mediamyllyllä oli suuri rooli tämän keskustelun herättämisessä. Jotkut artikkelit olivat tasapainoisia ja analyyttisiä, toiset luisuivat selkeään pelon lietsontaan. Kansalaisten mielikuvitukseen piirtyy kuva maan alle järjestäytyneistä, väkivaltaisista ryhmistä, jotka uhkasivat tavallisten suomalaisten turvallisuutta. Tämä oli tilanne, kun helmikuu vaihtui maaliskuun kynnyksellä. Tutkinta oli edennyt siihen pisteeseen, että riittävästi todistusaineistoa oli kertynyt useiden epäiltyjen pidättämiseksi. Mutta päätös, joka tehtiin poliisin korkeimmalla tasolla,
ei rajoittunut pelkkään pidätyslistan toteuttamiseen. Se oli strateginen valinta. Piti lähettää viesti, joka kuuluisi kaikkialle. Järjestäytynyt rikollisuus ei saa kasvaa Suomessa rajoittamattomasti. Viesti piti lähettää voimalla, teatterillisuudella, joka jäisi polttamaan kansalaisten ja, tärkeämpää, muiden mahdollisten rikollisten verkkokalvoille. Suunnitelma oli valmis. Operaation koodinimi oli salainen, mutta sen toteutusmuoto puhuisi itsestään. Niinpä 3. maaliskuuta 1993 aamunkoitteessa, kun useimmat helsinkiläiset vielä nukkuivat tai valmistautuivat työpäivään, Tavastilantien ja sen lähiökatujen hiljaisuus repöötyy ääneen, jota kaupunki ei ollut ennen kuullut. Se ei ollut pelkkä sireenien ulvontaa. Se oli raskaiden moottoreiden jyrinää, metallisen rapinan ja komentojen karjaisua. Panssariajoneuvot, miehittämättömät lähetystavat, kymmenet, ellei satoja erikoisjoukkojen poliiseja aseistettuna rynnäkkökiväärein ja suojavarusteissa, saapuivat Tapulikaupungin rauhalliseen kerrostalolähiöön. Ilmassa roikkui vielä kevättalven pakkanen, mutta nyt siihen sekoittui dieselhöyryä, jännitystä ja raaka-arvoa voimaa. Operaation kohteena oli Overkillin klubitalo. Se ei ollut enää pelkkä osoite tutkintapapereissa. Se oli nyt piiritetty linnake, valtionsäätelyn ja lakia pitkään uhanneen ryhmän symbolinen sydän. Poliisin toimet olivat nopeat ja ammattimaiset. Rakennus eristettiin täydellisesti. Kaduille pystytettiin saarto. Jopa helikopteri, harvinainen näky Suomen poliisitoiminnassa tuolloin, pyöri yllä valaisten maata voimakkain valoin. Se oli näky, joka ei kuulunut tähän maahan, tähän aikaan. Se oli jotain sota- tai vakavasta rikoksesta kertovista elokuvista. Asukkaat heräsi hätäisesti, kurkistelivat ikkunoistaan kauhuissaan ja hämmästyksissään. Monet luulivat aluksi, että kyseessä oli sotaharjoitus tai jokin valtava terroristiteko. Kuvat, joita myöhemmin julkaistiin lehdissä, oliksiin otettu toisesta maailmasta, aseistautuneet poliisit talon muurissa, panssariajoneuvo kadulla, helikopterin valokeila. Overkillin nimi siirtyi nopeasti rikosuutisten palstoilta etusivujen pääotsikoihin. Mutta mitä tapahtui sisällä? Operaation dramaattisuus kätki sisäänsä hyvin suunnitellun ja laillisesti perustellun toimenpiteen. Poliisilla oli kotietsintäluvat useisiin tiloihin ja useiden henkilöiden asuinpaikkoihin liittyen 9. helmikuuta tapahtuneeseen pahoinpitelyyn ja sen järjestämiseen. Sisällä pidätettiin useita miehiä. Heidän joukossaan oli Arttu Ilmari Heino. Talosta takavarikoitiin aseita, erilaisia välineitä, papereita ja tietokoneita. Jokainen esine pakattiin huolellisesti, merkittiin ja rekisteröitiin. Tämä ei ollut pelkkä esitys, se oli massiivinen tiedonkeruutoiminta. Pidätetyt kuljetettiin Pasilan poliisilaitokselle, joka muuttui hetkeksi valtakunnan median keskipisteeksi. Toimittajat yrittivät saada kommentteja, kuvia, mitä tahansa. Poliisin tiedottaja piti lehdistötilaisuuden, jossa vahvistettiin useiden henkilöiden pidättämisen ja takavarikoidun aineiston laajuuden. Hän painotti operaation olevan osa laajempaa työtä järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan ja liittyvän nimenomaan helmikuun väkivaltaiseen hyökkäykseen. Vaikutus oli valtava. Yhdessä yössä Overkillin maine muuttui hämärän legendasta konkreettiseksi, poliisin pidättämäksi uhaksi. Heidän ylimitoitettu imago sai uuden, ironisen sävyn. Valtio vastasi ylivoimaiseen voimaan. Mutta toisaalta operaatio myös mytologisoi kerhoa entisestään. Se vahvisti käsitystä heidän vaarallisuudestaan ja merkityksestään. He olivat niin tärkeitä, että heidän kimppuunsa käytettiin panssariajoneuvoja. Kotonaan ja kahviloissa suomalaiset keskustelivat tapahtuneesta. Jännityksen ja pelon sekaan sekoittui myös kritiikkiä. Oliko tällainen voimannäyttö tarpeen? Oliko se suhteellista rikokseen nähden? Voisiko se olla poliisin ylireagointia? Keskustelua käytiin myös siitä, miten tällaisten ryhmien syntyyn oli voitu päästää. Osa syytti yhteiskunnan muutoksia, osa maahanmuuttoa, vaikka kyseessä oli lähes kokonaan suomalainen ilmiö, osa liian pehmeää lain soveltamista aiemmin.
Overkillin jäsenten puolustusasianajajat aloittivat työnsä välittömästi. He kyseenalaistivat operaation tarpeellisuuden ja siinä käytetyn voiman suhteellisuuden. He vaativat tietoa siitä, millä perusteella heidän asiakkaansa oli pidätetty, millä perusteella heidän kotejaan oli etsitty. Oikeustaistelu siirtyy nyt oikeussaleihin, mutta se alkoi jo ovella, poliisin kuulusteluhuoneessa. Poliisin tutkinnan painopiste siirtyy nyt kerättyyn aineistoon. Jokainen takavarikoitu paperi, jokainen sähköinen tallenne, jokainen ase tutkittiin huolellisesti. Tavoitteena oli rakentaa rikosnimikkeet, jotka pystyttiin viemään syyttäjälle ja lopulta oikeuteen. Samanaikaisesti yritettiin saada selville Overkillin rakennetta, sen taloudellisia juonia, sen yhteyksiä ulkomaille. Tämä oli valtava puljaus, joka vaati resursseja ja asiantuntemusta. Iron Hog Mäkän jäsenet seurasivat tilannetta varmasti tyytyväisinä. Heidän puheenjohtajansa hyökkääjät olivat nyt pidätettyinä. Mutta konflikti ei ollut ohi. Se oli vain siirtynyt uudelle areenalle, oikeussaleihin ja julkisuuteen. Ja Overkillin kannattajien ja jäsenten keskuudessa viha poliisia ja Iron Hogia kohtaan vain syveni. Operaation dramaattisuus oli tehnyt heistä marttyyrejä omassa maailmassaan. Kevät 1993 eteni tässä jännityksen ilmapiirissä. Odotettiin syytteiden nostamista, oikeudenkäyntejä. Media seurasi tapahtumia intohimoisesti, ja aina kun jotain uutta tietoa tuli esiin, olipa kyseessä takavarikoitujen aseiden määrästä tai pidätetyn jäsenen taustoista, siitä uutisoitiin laajasti. Suomalainen yhteiskunta oppi tuntemaan termit kuten OMC, Outlaw Motorcycle Club, värit ja territorio. Se oli karu herätys siihen, että järjestäytynyt rikollisuus ei ollut pelkkä etäinen uhka muualla Euroopassa, vaan se oli täällä omilla kaduilla. Helsingin käräjäoikeuden lokakuun 1993 tuomioiden jälkeinen hiljaisuus ei ollut rauhaa, vaan aseistautumisen aikaa. Vaikka Arttu Ilmari Heino ja muut tuomitut olivat saaneet ehdollisia tuomioita, todellinen taistelu ei käyty enää pelkästään oikeussaleissa. Se oli siirtynyt kadulle, julkisuuteen ja alamaailman hiljaiseen psykologiseen sotaan. Overkillin klubitalo Tapuli kaupungissa, joka oli poliisin massiivisen operaation jälkeen entistä enemmän symboli vastarinnasta, toimi nyt hermokeskuksena, jossa suunniteltiin vastaiskua. Poliisin jatkuva valvonta teki suorista hyökkäyksistä vaikeampia, mutta konfliktin dynamiikka muuttui. Nyt tavoitteena oli häpäistä, pelotella ja taloudellisesti vahingoittaa vastustajaa. Vuoden 1995 alkupuoli oli levoton. 11. lokakuuta 1995 iltamyöhällä Punavuoren alueella Iron Hog 1100 myötämielisesti tunnetun tatuointistudion ikkunat pirstoutuivat. Hyökkäys ei tapahtunut avoimella väkivallalla, vaan nopealla ja nimetönnä jättämällä iskulla. Studion omistaja ei nähnyt ketään, vain äänen lasin sirpaloitumisesta. Seuraavana aamulla poliisin partio totesi vahingon, ja samanaikaisesti ympäröivillä seinillä alkoi näkyä graffiti, joka viittasi selvästi Overkilliin. Tämä ei ollut satunnainen vandalismi, vaan harkittu viesti. Se oli kostoa Iron Hogin aiemmista provokaatiosta ja samalla ilmoitus, että vaikka johtavia jäseniä oli tuomittu, Overkillin kyky iskeä ei ollut heikentynyt. Poliisi aloitti tutkinnan, mutta silminnäkijöitä ei ollut, eikä suoria todisteita yhdistänyt tekoa mihinkään yksittäiseen henkilöön. Tällaisten pienten, nopeiden ja hankalasti jäljitettävien iskujen sarja oli tunnusomaista nousevalle jännitykselle. Ne pitivät konfliktin elävänä ilman, että kukaan jäisi kiinni. Media seurasi tapahtumia, mutta ilman dramaattisia kuvia panssariajoneuvoista uutisointi jäi pienemmälle sivusivuille. Kuitenkin alamaailman toimijat ymmärsivät viestin täydellisesti. Samaan aikaan poliisin tutkinta Overkillin laajemmasta toiminnasta jatkui hiljaisesti. Pasilan rikospoliisin yksikössä erikoistutkijat analysoivat edelleen vuoden 1993 suuroperaatiossa takavarikoitua aineistoa. He etsivät malleja, taloudellisia transaktioita, yhteyksiä ulkomaisiin moottoripyöräkerhoihin, aseiden liikkumisreittejä. Yksi keskeinen haaste oli ymmärtää,
miten kerho rahoitti itsensä. Epäilyt keskittyivät huumeiden salakauppaan, kiristyksiin ja suojelurahoihin erilaisilta ravintoloilta ja yökerhoilta. Mutta todisteet olivat usein kehnoja, pelkkä tieto, että jokin paikka maksoi maksuja, ei riittänyt syytteeseen ilman paperijälkeä tai uskottavia todistajia. Tutkijat käyttivät myös uusia menetelmiä, kuten laajempaa puhelinvalvontaa ja yhteistyötä Tullin kanssa seuratakseen epäilyttäviä tavarankuljetuksia. Median rooli konfliktissa syveni ja muuttui moniulotteisemmaksi. Jos vuoden 1993 uutisointi oli ollut sokissa ja dramaattista, nyt se siirtyy analyyttisempään suuntaan. Lehdet alkoivat julkaista sarja- ja artikkeleita, joissa tarkasteltiin vikersodan siitä ja vaikutuksia. Toimittajat haastattelivat rikostutkijoita, juristeja ja jopa sosiologeja, jotka selittivät ilmiötä yhteiskunnallisena muutoksena. Yksi keskeinen teema oli globalisaatio. Suomen moottoripyöräkerhot eivät olleet enää eristettyjä paikallisia ryhmiä, vaan osa kansainvälistä verkostoa, jossa konfliktit levisivät nopeasti rajojen yli. Artikkeleissa viitattiin usein Ruotsin ja Tanskan kokemuksiin pohjoismaalaisesta moottoripyöräsodasta, mikä loi kuvan siitä, että Suomi oli seuraava etappi. Tämä mediahuomio loi paineita poliisille ja poliitikoille toimia tehokkaammin. Se myös nosti Overkillin ja Iron Hosin julkisuusprofiilia entisestään, mikä saattoi joissain tapauksissa vahvistaa heidän imagoaan pelottavina ja voimakkaina toimijoina imago, jota osa heistä mahdollisesti hyödytti. Overkillin sisällä tuomiot ja jatkuva poliisivalvonta johtivat sisäisiin jännitteisiin. Osa jäsenistä saattoi pitää johtoa liian aggressiivisena tai huolissaan siitä, että jatkuva sotiminen loi liikaa painetta. Toisaalta kovat ytimet, kuten Heino, joka oli nyt tuomittu rikollinen, ja Tuomisto, näkivät tilanteen selveytymistaisteluna. Heidän mielestään heikkous tai perääntyminen olisi merkinnyt häviötä. Tämä sisäinen dynamiikka oli poliisille tuntematon, mutta se vaikutti konfliktin kehitykseen. Jos kerhon sisällä olisi ollut rauhaa kannattavia voimia, heidän vaikutusvaltansa oli heikentynyt ulkopuolisen uhan edessä. Iron Hog 1100 puolestaan käytti julkisuutta aseenaan. He pyrkivät esittäytymään uhreina, jotka olivat joutuneet aloittamattoman väkivallan kohteeksi. Heidän yhteytensä bandidokseen, vaikka se olikin monimutkainen, mainittiin usein mediassa, antaen kuvaa heistä kansainvälisenä toimijana, jolla on oikeat liittolaiset. Tämä oli psykologista sodankäyntiä, yrittää saada yleinen mielipide ja mahdollisesti jopa viranomaiset puolelleen esittäytymällä järjestäytyneemmäksi ja ammattimaisemmaksi kuin sekopäiset Overkillin jäsenet. Todellisuudessa molemmat kerhot käyttivät samankaltaisia menetelmiä, mutta julkisuuskuva saattoi poiketa siitä merkittävästi. Kesällä 1995 jännitys alkoi kärjistyä uudelleen. Pienten vandalismiiskujen sarja ei ollut tyydyttänyt kumpaakaan osapuolta. Overkill tunsi tarvetta näyttää voimansa uudelleen, ja Iron Hog halusi lopullisen iskun. Poliisi, joka seurasi tilannetta läheltä, odotti jotain suurempaa tapahtuvan. Heidän tietolähteensä alamaailmasta varoittivat kiihtymisestä. Mutta kukaan ei osannut odottaa seuraavan iskun luonnetta. Heinäkuuta 1995, myöhään illalla, Tapulikaupungin rauhallinen ilma järkkyy. Tällä kertaa ei kuulunut sireenejä tai poliisin komentoja. Ääni oli matala, voimakas pamaus, joka kuului enemmän raskaan esineen putoamiselta kuin perinteiseltä räjähdykseltä. Se ei rikkonut ikkunoita, eikä aiheuttanut paniikkia. Itse asiassa useimmat asukkaat eivät edes huomanneet sitä. Mutta seuraavana aamuna, kun Overkillin klubitalon ympäristöä tarkasteltiin, löytyi jotain hälyttävää. Talon seinustalta, pimeästä nurkasta, löytyi metallinen putki, noin metrin pituinen. Se oli vääntynyt ja vaurioitunut, mutta sen muoto ja rakenne olivat epäilyttävät. Paikalle kutsuttiin poliisin räjähdysasiantuntijat. Tutkinnassa kävi ilmi järkyttävä totuus. Kyseessä oli kertakäyttöinen Sinko, RPG-7-tyyppinen raketinheitin. Raketti itse oli osunut maahan ja sen taistelukranaatti ei räjähtänyt, mahdollisesti viallisen sytyttimen vuoksi.
Joku oli yrittänyt ampua raketin Overkillin klubitaloa kohti. Tämä ei ollut enää pelkkä puukotus tai ikkunan rikkominen. Tämä oli sotilasase, jonka käyttö kaupunkisodankäynnissä oli Suomessa täysin ennenkuulumatonta. Isku piti tehdä yöllä, jolloin talossa saattoi olla vähemmän ihmisiä, mutta sen symbolinen voima oli valtava. Se oli yritys tuhota vihollisen sydän fyysisesti ja henkisesti. Poliisin reaktio oli nopea ja laaja. Paikalle saapui etsivä keskuspoliisin erikoisyksiköitä. Alue eristettiin rikospaikkana täysin uudella tavalla. Räjähdysaineiden jäljitykseen erikoistuneet koirat etsivät seudulta. Raketinheitin ja räjähtämättömän raketin osat vietiin tutkittaviksi poliisin teknistieteelliseen tutkimuskeskukseen. Mutta tärkeintä oli, mistä tällainen ase oli tullut Suomeen. Tutkinta sai välittömästi kansainvälisen ulottuvuuden. Interpol ja Europol otettiin mukaan. RPG-7 oli Neuvostoliiton armeijan vakioase, ja sen jälkeen Venäjän ja muiden entisten neuvostotasavaltojen asearsenaaleista oli kadonnut valtavia määriä aseita. Ase saattoi olla tuotu maahan salakuljetuksen kautta, mahdollisesti Itämeren yli. Poliisi alkoi tutkia satamaliikennettä, rajatarkastusten tietoja ja mahdollisia yhteyksiä Baltian maiden tai Venäjän rikollisiin verkostoihin. Tämä nosti konfliktin aivan uudelle tasolle. Kyse ei ollut enää pelkästään Suomen sisäisestä jengisotasta, vaan kansainvälisestä rikollisuudesta, jolla oli pääsy raskaisiin aseisiin. Median reaktio oli sähköistä. Uutinen raketin hyökkäyksestä levisi etusivuille ja televisiouutisiin välittömästi. Se ylitti kaiken aiemman. Käsitteet kuten terrorismi ja sotilasaseet kadulla liitettiin nyt moottoripyöräkerhojen sotaan. Pelko levisi kansalaisten keskuudessa. Jos joku saattoi ampua raketin kerrostalolähiöön, mikä esti heitä tekemästä sitä uudelleen? Poliisin tiedotustilaisuudessa painotettiin, että kyseessä oli erittäin harvinainen tapaus ja että poliisi tekee kaikkensa asian selvittämiseksi. Mutta luottamus viranomaisiin horjahti. Kansalaiset kysyivät, miksi tällaista oli voinut tapahtua? Miten aseet pääsivät maahan? Overkill itse oli nyt selvästi uhrin asemassa, joku oli yrittänyt tuhota heidän päämajansa raketilla. Heidän kannattajiensa keskuudessa viha ja uhriutuminen kasvoivat. Mutta poliisille Overkill oli edelleen epäilty. Olivatko he itse järjestäneet iskun provokaatioiksi? Tai oliko kyse sisäisestä selkkauksesta? Vai oliko Iron Hawk todella ylittänyt kaikki rajat? Poliisi piti kaikkia vaihtoehtoja auki. Raketin jäljitys saattoi johtaa yllättäviin suuntiin. Iron Hawk irtisanoutui julkisesti väkivallasta ja tuomitsi raketiiskun. Heidän edustajansa, usein asianajaja tai julkisuuteen tuttu jäsen, antoi lausuntoja lehdille, joissa kiellettiin kaikki yhteydet tekoon ja vaadittiin poliisia toimimaan. He käyttivät tilaisuutta vahvistaa kuvaansa ammattimaisesta kerhosta, joka ei käytä tällaisia barbaarisia keinoja. Tämä oli tehokasta julkisuuspeliä. Poliisin tutkinta keskittyy nyt kahteen rintamaan, ensinnäkin raketin fyysiseen jäljitykseen ja toiseksi konfliktin osapuolten välisiin yhteyksiin. Räjähdysasiantuntijat analysoivat rakettijäänteitä yrittääkseen määrittää niiden alkuperän ja ikän. Samaan aikaan rikospoliisi kävi läpi kaikki tiedot Overkillin ja Iron Hawkin välisistä yhteyksistä viimeisen vuoden ajalta. He etsivät mahdollisia välikäsiä, asekauppiaita, kuljettajia. Jokainen pienikin vihje oli tärkeä. Tässä vaiheessa alkoi käydä selväksi, että Suomen lainsäädäntö ja poliisin valmius järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan olivat rajalliset. Perinteinen rikostutkinta, joka keskittyy yksittäisiin rikoksiin, ei riittänyt purkamaan tällaisten verkostojen rakennetta. Tarvittiin pitkäjänteistä, strategista tiedustelutyötä, joka yhdistäisi tietoja eri viranomaishaarojen välillä: poliisi, tulli, verovirasto, rahanpesun estoyksiköt. Keskustelu järjestäytyneen rikollisuuden vastaisesta laista, JRL, alkoi vahvistua poliittisilla portailla. Rakettiisku oli ollut herätys, joka teki muutosten tarpeesta kiireellisen.
Overkillin johdolle, mukaan lukien Heinolle ja Tuomistolle, isku oli selvä signaali, että heidän olemassaolonsa oli uhattuna perustuksia myöten. Heidän oli joko löydettävä ratkaiseva vastaisku tai harkittava muita vaihtoehtoja, kuten liittoutumista kansainvälisen moottoripyöräkerhon kanssa suojelun saamiseksi. Tämä sisäinen pohdinta käynnistyy. Samaan aikaan heidän oma aseistautumisensa tehostui, mikä aiheutti itsessään uusia riskejä. Vuoden 1995 loppu lähestyi synkissä merkeissä. Rakettiisku oli ratkaisematon, mutta se oli muuttanut pelin säännöt ikuisesti. Poliisin kansainvälinen tutkinta jatkui, media seurasi herkeämättä, ja tavalliset kansalaiset katsoivat ympärilleen epäluuloisina. Aseellinen konflikti oli ylittänyt kynnysarvonsa, ja nyt kaikki odottivat seuraavaa liikettä. Seuraava isku saattaisi olla vielä tappavampi. Ja kukaan ei tiennyt, mihin suuntaan tutkinta kääntyisi, mahdollisesti paljastaen yhteyksiä, jotka ulottuisivat paljon kauemmas kuin kukaan osasi kuvitella. Raketin jäänteet poliisin teknistieteellisen tutkimuskeskuksen laboratoriossa olivat enemmän kuin fyysisiä todisteita, ne olivat portti kansainväliseen rikollisuuden maailmaan. Vuoden 1995 lopun ja 1996 alun tutkinta ei keskittynyt enää pelkästään Overkilliin tai Iron Hosiin, vaan niiden taustaverkostoihin. Räjähdysasiantuntijoiden alustavat raportit vahvistivat, että kyseessä oli neuvostoliittolainen RPG-7-tyyppinen raketti, todennäköisesti valmistettu 1970- tai 1980-luvulla. Sen sarjanumero oli osittain tuhoutunut, mutta se antoi johtolangan. Interpolin ja Europolin kautta tiedot lähetettiin Viroon, Latviaan, Liettuaan, Venäjälle ja Puolaan maihin, joista vastaavia aseita oli kadonnut lukemattomia. Vastaus ei tullut nopeasti. Kansainvälisessä yhteistyössä oli byrokratiaa, kielimuurteja ja usein haluttomuutta jakaa herkkää tietoa. Silti Suomen poliisi painosti. He tarvitsivat tietää, kuka oli ostanut aseen ja miten se oli kuljetettu Suomeen. Tämä johti tutkinnan uuteen ulottuvuuteen, asekuljetusreittien kartoitukseen. Epäilykset keskittyivät Itämeren laivaliikenteeseen. Oliko ase piilotettu konttiin vai henkilöautoon lautan matkustajana? Poliisi ja tulli alkoivat tarkastaa tarkemmin reittejä Virosta ja Pietarista. He etsivät malleja, oliko vastaavia yrityksiä tehty aiemmin. Oliko jäänyt kiinni? Samaan aikaan Overkillin ja Iron Hosin välisen konfliktin taloudellinen tausta tuli entistä selkeämmäksi tutkijoille. Vuoden 1993 operaatiossa takavarikoitujen papereiden ja tietokoneiden analyysi alkoi tuottaa tuloksia. Yksi keskeinen löytö liittyy ravintoloihin ja yökerhoihin. Molemmilla kerhoilla oli epäsuoria yhteyksiä erilaisiin viihdepaikkoihin Helsingissä ja muualla Uudellamaalla. Nämä paikat saattoivat toimia rahanpesun välineinä, huumekaupan tai kiristyksen tuottoa sekoitettiin laillisiin ravintolatuloihin. Toinen linja oli suojelurahat. Poliisi haastatteli useita ravintoloitsijoita, jotka myönsivät maksaneensa maksuja tietyn kerhon jäsenille, jotta heidän liiketoimintansa saisi jatkua rauhassa. Useimmat kieltäytyivät todistamasta oikeudessa peläten kostoa. Tämä taloudellinen tutkimus paljasti konfliktin ytimen. Se ei ollut pelkkä territoriaalisesta ylpeydestä käyty taistelu, vaan taistelu markkinoista ja tulovirroista. Huumekaupan, erityisesti amfetamiinin ja kannabiksen, arvoketju oli suuri kohde. Overkillin itsenäisyys ja Iron Hosin kansainväliset yhteydet tekivät heistä kilpailijoita samalla huumemarkkinalla. Jokainen isku toisessa kerhossa oli yritys heikentää kilpailijaa ja ottaa haltuun hänen asiakaskuntansa ja jakeluverkostonsa. Rakettiisku oli äärimmäinen ilmentymä tästä taloussodasta, yritys tuhota kilpailijan operatiivinen keskus ja näin murtaa hänen valtansa. Median rooli muuttui jälleen. Uutiset rakettiiskusta olivat laajentaneet käsitystä konfliktista kansainväliseksi uhaksi. Lehdet alkoivat julkaista tutkivia juttuja, joissa yhdisteltiin asekauppaa, huumekauppaa ja moottoripyöräkerhoja. Yksi suomalainen sanomalehti julkaisi sarja ja artikkelin,
jossa vertailti Suomen tilannetta Saksaan ja Yhdysvaltoihin, joissa moottoripyöräjengit olivat pitkään olleet osa järjestäytynyttä rikollisuutta. Tämä loi kuvaa siitä, että Suomi oli nyt saavuttanut saman tason. Toimittajat käyttivät yhä useammin termiä järjestäytynyt rikollinen ryhmä, JRR, eikä vain moottoripyöräkerho. Tämä kielellinen muutos oli merkittävä. Se poisti romantiikan ja korosti rikollista luonnetta. Tällä mediahuomiolla oli kaksijakoinen vaikutus. Toisaalta se lisäsi paineita poliitikoille ja viranomaisille. Toisaalta se saattoi myös antaa kerhoille enemmän valtaa pelon kautta. Kuka uskaltaisi todistaa heitä vastaan, jos heidän kerrottiin olevan yhteydessä kansainvälisiin asekauppiaisiin? Yksi rikostutkija totesi myöhemmin haastattelussa, median sensaationhakuisuus saattoi monesti vaikeuttaa työtämme. Se pelotti todistajia ja teki heistä vielä vaikeampia. Overkillin sisäinen tilanne kehittyy kriisissä. Rakettiisku ja jatkuva poliisin paine olivat jakaneet kerhon. Yksi siipi, johon mahdollisesti kuului vanhempia ja taloudellisesti varakkaampia jäseniä, näki tulevaisuuden synkkänä. Heidän mukaansa sota Iron Hogia ja Bandidosta vastaan oli hävitty jo alkuunsa. Ainoa realistinen tie eteenpäin olisi liittyä johonkin suurempaan kansainväliseen organisaatioon, kuten Hells Angelsiin, joka pystyisi tarjoamaan suojelua ja resursseja. Toinen siipi, jota johtivat kovat ytimet kuten Heino, halusi kostaa ja pitää kiinni itsenäisyydestä. Tämä sisäinen jännite heikensi kerhon toimintakykyä. Poliisi sai tietoja tästä jakaantumisesta omista lähteistään, mutta ei voinut olla varma, kumpi siipi voittaisi. Ironhawk käytti tätä heikkoutta hyväkseen. Heidän toimintansa ei rajoittunut passiiviseen odottamiseen. He levittivät tietoa alamaailmassa Overkillin heikentymisestä, yrittäen houkutella heidän kannattajiaan puolelleen tai ainakin saada heidät luopumaan. Tämä psykologinen sodankäynti jatkui. Samalla he vahvistivat yhteyksiään Bandidokseen, mikä antoi heille pääsyn laajempaan tietoverkostoon ja mahdollisesti myös aseisiin. Keväällä 1996 poliisin kansainvälinen tutkinta alkoi tuottaa ensimmäisiä tuloksia. Viron poliisin kautta saatiin tietoja, että tietty rikollinen ryhmä Tallinnassa oli erikoistunut aseiden salakuljetukseen Suomeen. He käyttivät pieniä nopeita veneitä Itämeren yli. Yksi heidän työntekijöistään oli pidätetty erillisestä rikoksesta ja oli yhteistyöhaluinen. Hän tunnusti kuljettaneen aseita, mutta ei muistanut tarkalleen jokaisen lähetyksen sisältöä. Hän kuitenkin antoi nimen suomalaisen yhteyden henkilön, joka oli tilannut useita kuljetuksia. Nimi ei ollut tuttu Overkillin tai Iron Hosin piireistä. Se oli joku kolmas, mahdollisesti välittäjä. Tämä johti tutkintaan Suomessa. Poliisi alkoi seurata epäiltyä välittäjää. He havaitsivat, että hänellä oli yhteyksiä molempiin kerhoihin. Hän näytti olevan riippumaton asekauppias, joka myi kenelle tahansa, joka maksoi. Tämä oli tärkeä oivallus. Konfliktin osapuolet saattoivat käyttää samoja toimittajia, mikä monimutkaisti kuvaa entisestään. Välittäjän valvonta johti uusiin nimiin ja yhteyksiin, myös muihin rikollisiin ryhmiin, kuten venäläisiin mafiosoihin, jotka toimivat Suomessa. Samaan aikaan oikeusprosessit vuoden 1993 tuomioista olivat edenneet. Arttu Ilmari Heino ja muut olivat valittaneet tuomiosta hovioikeuteen. Hovioikeuden käsittely keskittyy teknisempiin yksityiskohtiin. Olivatko todisteet hankittu laillisesti operaatiossa? Oliko silminnäkijöiden tunnistukset luotettavia? Asianajajat käyttivät hyväkseen median aiheuttamaa tunnelmaa ja väittivät, että heidän asiakkaansa eivät saaneet oikeudenmukaista oikeudenkäyntiä sensaationhakuisen ilmapiirin vuoksi. Hovioikeus kuitenkin piti käräjäoikeuden päätökset pääosin voimassa. Tuomiot vahvistettiin. Tämä tarkoitti, että Heinolla ja muilla oli nyt lopulliset tuomionsa. He eivät enää olleet syyttömiä, vaan tuomittuja rikollisia. Tämä vaikutti heidän asemaansa kerhon sisällä sekä heidän mahdollisuuksiinsa matkustaa ulkomaille tai hankkia työtä.
Huhtikuussa 1996 tapahtui merkittävä kehitys, joka sai vähemmän julkista huomiota, mutta oli ratkaiseva konfliktin lopputulokselle. Overkillin sisäisenä valtataistelun seurauksena ja jatkuvan ulkoisen uhan edessä enemmistö kerhon johdosta teki periaatepäätöksen. He alkoivat neuvotella patchoverista, prosessista, jossa koko kerho liittyisi suurempaan kansainväliseen moottoripyöräkerhoon luovuttaen oman nimensä, värit ja itsenäisyytensä. Pääehdokas oli Hells Angels Motorcycle Club. Neuvottelut olivat salaisia ja käytiin ulkomailla, usein Tanskassa, jossa Hells Angelsilla oli vahva läsnäolo. Neuvotteluissa keskusteltiin ehdoista. Mitkä Overkillin jäsenet hyväksyttäisiin, mikä olisi uusi territorio, miten jaettaisiin tulot. Tämä tieto ei ollut julkinen, mutta se hiipui alamaailman verkostoihin ja sieltä poliisin korviin. Poliisi tiesi, että jotain suurta oli tekeillä. Overkillin jäsenet alkoivat näyttäytyä harvemmin julkisesti omissa väreissään. Heidän klubitalonsa toiminta hiljeni. Se ei enää ollut avoin vastarinnan linnoitus, vaan suljettu neuvotteluhuone. Poliisi seurasi tätä tarkkaan. He ymmärsivät, että patchover merkitsisi järjestäytyneen rikollisuuden muodon muuttumista Suomessa, ei sen katoamista. Hells Angelsin saapuminen olisi paljon suurempi haaste kuin Overkillin itsenäisyys. Kesäkuussa 1996 poliisi sai lopullisen vahvistuksen Viron kautta. Räjähdysaineiden jäljitys ja välittäjän valvonta olivat johtaneet pidätykseen. Viron poliisi pidätti Tallinnassa asekuljetusverkoston johtavan jäsenen. Hänen kuulusteluissaan paljastui, että he olivat toimittaneet useita aselähetyksiä Suomeen viimeisen 2 vuoden aikana. Yksi näistä lähetyksistä sisälsi RPG-7 raketinheittimen ja 2 rakettia. Tilauksen oli tehnyt suomalainen välittäjä, joka oli jo poliisin tietojen perusteella yhteydessä sekä Overkilliin että Iron Hossiin. Välittäjä pidätettiin Suomessa. Pidätetyn välittäjän kuulustelut olivat ratkaisevia. Hän kertoi, että raketti tilattiin nimenomaan Overkillia vastaan, mutta hän ei tiennyt, kuka oli lopullinen käyttäjä. Hän oli vain välittäjä. Hän kuitenkin nimesi henkilön Iron Hogin piiristä, joka oli ollut yhteydessä häneen aiemmin asekaupoissa. Tämä ei todistanut, että Iron Hog oli tilannut raketin, mutta se loi vahvan epäilyksen. Poliisi sai kotietsintäluvan kyseisen Iron Hog-jäsenen asuntoon. Sieltä ei löytynyt aseita, mutta löytyi papereita ja puhelinlaskuja, jotka yhdistivät hänet välittäjään. Tämä riitti alustaviin pidätyksiin. Nyt tutkinta kääntyy Iron Hosia kohti. He olivat pitkään esittäytyneet uhreina ja ammattilaisina, mutta nyt heitä epäiltiin vakavasta rikoksesta, yrityksestä tappaa ja räjähdysaineilla tehdystä rikoksesta. Iron Hog kiisti kaiken. He väittivät, että jäsenensä yhteydet välittäjään olivat aiempaa, eivät liittyneet rakettiin, ja että joku muu, mahdollisesti Overkill itse, oli tilannut aseen heitä mustamaalatakseen. Tämä oli uskottava teoria poliisin silmissä, ja sitä tutkittiin vakavasti. Mutta todisteet olivat vahvat. Välittäjän kuvaus tilaajan ulkonäöstä ja käytöksestä sopi Iron Hog epäiltyyn. Puhelintietojen analyysi osoitti useita puheluita epäillyn ja välittäjän välillä juuri ennen rakettitilausta. Lisäksi Viron asekauppiaan kuvaus suomalaisesta asiakkaasta vastasi epäiltyä. Poliisi päätti nostaa syytteet. Tämä käänne oli valtava median silmissä. Nyt molemmat osapuolet olivat syytettyinä vakavista rikoksista. Julkisuuskuva ammattimaisesta Iron Hogista särkyy. Artikkeleissa pohdittiin, olivatko kaikki moottoripyöräkerhot pohjimmiltaan samanlaisia rikollisjärjestöjä riippumatta julkisuuskuvasta. Syksyllä 1996 Overkillin patchover-neuvottelut olivat loppuvaiheessa. Suuri osa jäsenistä oli hyväksytty Hells Angelsiksi. He alkoivat hiljalleen vaihtaa värejään. Tämä ei tapahtunut yhdessä yössä, vaan asteittain. Klubitalo Tapuli kaupungissa suljettiin lopullisesti. Overkill oli lakkaamassa olemasta itsenäisenä entiteettinä. Tämä merkitsi konfliktin loppua yhdellä tavalla,
Overkill-nimellisenä vihollisena ei enää ollut olemassa. Mutta se merkitsi myös, että paljon voimakkaampi ja vaarallisempi kansainvälinen organisaatio oli saapunut Suomeen. Poliisi seurasi tätä murrosta syvällä huolestuneisuudella. Heidän työnsä ei ollut ohi, se oli vain muuttanut muotoa. Nyt he joutuivat kohtaamaan Hells Angelsin, jolla oli valtavat resurssit, kokemus ja lakimiehet. Samalla Iron Hogin oikeudenkäynti rakettiasiasta oli edessä. Vuoden 1996 loppuun näki konfliktin alkutaipaleen päättyvän, mutta sen perintönä oli syvempi, monimutkaisempi ja vaarallisempi järjestäytyneen rikollisuuden maisema Suomessa. Oikeussalit ja kansainväliset verkostot olivat nyt keskiössä, ja viimeinen näytös, tuomioiden ja muutosten näytös, oli vielä kirjoittamatta. Vuosi 1997 alkoi hiljaisuudella, joka ei ollut rauhan hiljaisuutta, vaan oikeudenkäyntien ja siirtymäkauden hiljaisuutta. Overkillin itsenäinen olemassaolo oli päättymässä. Vanhat värit olivat kadonneet julkisilta paikoilta, ja Tapulikaupungin entinen klubitalo oli tyhjä, sen ovet lukittu ja ikkunat tummat. Mutta tämä ei tarkoittanut, että sen jäsenet olisivat kadonneet. He olivat siirtyneet Hells Angels Motorcycle Club Finlandin jäseniksi virallisesti patch-over-prosessin kautta. Tämä muutos tapahtui syksyllä 1996 ja vahvistettiin vuoden 1997 alussa. Se oli historiallinen hetki Suomen rikollisuushistoriassa. Ensimmäinen suuri kansainvälinen Outlaw-moottoripyöräkerho oli perustanut toimipisteen Suomeen. Poliisin ja median silmissä tämä merkitsi uuden aikakauden alkua. Yksittäinen, vaikkakin väkivaltainen kerho oli korvautunut osalla globaalia verkostoa, jolla oli paremmat resurssit ja suojamekanismit. Samaan aikaan Helsingin käräjäoikeudessa alkoi vuoden 1996 lopulla ja jatkui vuoden 1997 alussa oikeudenkäynti, joka tiivistyy koko konfliktin ytimeen. Iron Hog 1100 jäsenen syyte raketinheittimen hankkimisesta ja siitä aiheutuneesta räjähdysaineella tehdystä rikoksesta sekä törkeästä murhayrityksestä. Oikeudenkäynti oli monimutkainen, koska se nojasi vahvasti kansainväliseen yhteistyöhön saatettuun todistusaineistoon. Viron asekauppiaan ja suomalaisen välittäjän todistukset olivat keskiössä. Asianajajuus puolusti voimakkaasti, kyseenalaistaen välittäjän uskottavuutta. Hän oli tehnyt yhteistyötä saadakseen lievennyksen omasta tuomiostaan, ja vedoten siihen, että puhelintietoja voitiin tulkita monella tavalla. Heidän mukaansa todisteet olivat kehnoja ja perustuivat toisten rikollisten sanoihin. Syyttäjä puolestaan esitti selvän ketjun, Iron Hog-jäsenen ja välittäjän välinen yhteys, useat puhelut juuri ennen tilausta, Viron kauppiaan tunnistus ja lopulta itse aseen löytö Overkillin klubitalon läheltä. Syyttäjä väitti, että isku oli suunniteltu murhaamaan Overkillin jäseniä ja tuhoamaan heidän toimintansa keskipiste. Asianajajuus vastasi, että joku muu, mahdollisesti Overkill itse, saattoi tilata aseen ja lavastaa sen Iron Hosin syyksi. Oikeudenkäynti sai runsaasti mediahuomiota, mutta nyt sävy oli erilainen kuin vuoden 1993 oikeudenkäynneissä. Media oli väsynyt sensaatiohakuisuuteen ja keskittyy enemmän prosessin yksityiskohtiin, todistajien luotettavuuteen, kansainvälisen yhteistyön onnistumiseen, oikeudenkäynnin strategioihin. Artikkeleissa pohdittiin, voisiko tällainen rikos todella saada tuomion, kun suorat todisteet, esimerkiksi videokuvaa tilauksesta, eivät olleet mahdollisia. Kansalaiset seurasivat tilannetta, mutta pelko oli vähentynyt, konflikti näytti olevan oikeusjärjestelmän käsiteltävänä. Poliisin näkökulmasta tämä oikeudenkäynti oli testi heidän uusille kansainvälisille tutkintamenetelmilleen. Se oli myös mahdollisuus saada yksi suuri rikos ratkaistuksi. Mutta samalla heidän täytyy valmistautua uuteen, paljon suurempaan haasteeseen, Hells Angelsin toimintaan. Etsivä keskuspoliisi, EK, perusti erikoistyöryhmän, jonka tehtävänä oli seurata uutta kerhoa. He opiskelivat Hells Angelsin rakennetta muualla Euroopassa, heidän taloudellisia menetelmiään ja yhteyksiään. Tämä oli strategista tiedustelutyötä, joka vaati kärsivällisyyttä ja resursseja.
Kevään 1997 aikana oikeus antoi tuomionsa Iron Hog-jäsenen tapauksessa. Käräjäoikeus totesi hänet syylliseksi räjähdysaineilla tehdystä rikoksesta ja törkeään murhayritykseen. Todisteet, erityisesti puhelintietojen ja välittäjän yksityiskohtainen kuvaus, olivat riittävät tuomion antamiseen. Tuomio oli ankara, useita vuosien ehdotonta vankeutta. Se oli selkeä viesti, että tällaista aseiden käyttöä ei siedetä. Iron Hog 1100 koki tämän valtavana tappiona. Heidän julkisuuskuvansa oli pirstaleina, ja heidän keskeinen jäsenensä oli vankilassa. Tämä heikensi heidän asemaansa suhteessa nyt Hells Angelsiksi muuttuneeseen entiseen Overkilliin. Median reaktio tuomioon oli tyyni. Se nähtiin oikeusvaltion voittona. Kommentaattorit kirjoittivat, että järjestelmä oli toiminut, vaikka se oli vaatinut vuosia ja kansainvälistä yhteistyötä. Mutta samalla esitettiin kysymyksiä. Oliko tämä tuomio loppu vai alkusoitto? Olisiko Hells Angelsin saapuminen tuonut uusia, vielä vaarallisempia rikoksia? Jotkut asiantuntijat varoittivat, että järjestäytyneen rikollisuuden vastainen taistelu oli vasta alussa. Vuoden 1997 loppuun mennessä tilanne oli vakiintunut uuteen normaaliksi. Hells Angels 1100 Finland toimi nyt avoimesti, heillä oli oma klubitalonsa, ei enää Tapulikaupungissa, ja he näyttäytyivät julkisuudessa. He yrittivät hieman parantaa julkisuuskuvaansa, osallistumalla joihinkin hyväntekeväisyystapahtumiin tai antamalla haastatteluja, joissa korostivat veljeyttä ja vapautta. Mutta poliisi ja media tiesivät, että taustalla oli sama rikollinen toiminta, huumeet, aseet, kiristys. Rikostilastot eivät heti nousseet, mutta verkostot olivat syvemmällä ja paremmin suojattuina. Arttu Ilmari Heinon ja Timo Kalevi Tuomiston kohtalot kehittyivät eri suuntiin. Heino, tuomittuna rikollislisena ja yksi Overkillin perustajista, ei päässyt automaattisesti Hells Angelsin täysjäsenyyteen. Hän saattoi olla liian kiistanalainen hahmo tai hänen tuomionsa saattoi olla este. Hänen roolinsa uudessa organisaatiossa jäi vähäiseksi. Hän siirtyi taustalle, mahdollisesti jatkaen liiketoimintaa, mutta ei enää julkisena johtohahmona. Tuomisto sen sijaan saattoi integroitua paremmin uuteen rakenteeseen. Heidän henkilökohtaiset tarinansa kuvastivat suurempaa muutosta. Vanhan ajan, kovaheimojen, aika oli ohi ja tilalle oli tullut ammattimaisempi, byrokraattisempi rikollisuus. Poliisin ja lainsäädännön näkökulmasta konflikti oli ollut kipinä muutokseen. Vuoden 1993 operaation ja vuoden 1995 rakettiiskun järkyttävä vaikutus oli johtanut konkreettisiin toimiin. Järjestäytyneen rikollisuuden vastainen laki, JRL, oli ollut valmistelussa ja nyt sen tarve oli kiistaton. Laki antaisi poliisille laajemmat valtuudet käyttää erikoistoimia, keteitä valvontaa, salakuuntelua ja taloudellisten rikosten tutkimista. Se myös määrittelisi rikosnimikkeen järjestäytyneeseen rikollisryhmään kuulumisesta. Laki hyväksyttäisiin myöhemmin, ja se muodostuisi tulevien vuosikymmenten perustaksi taistelussa järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan. Konflikti oli ollut katalysaattori tälle keskeiselle lainsäädännölliselle muutokselle. Median perintö oli monitahoinen. Toisaalta se oli herättänyt yleisön tietoisuuden järjestäytyneestä rikollisuudesta, mikä oli tarpeellista demokratialle. Toisaalta sensaatiohakuisuus oli antanut kerhoille ainakin alussa liikaa valtaa ja pelon lietsontaa. Ajan myötä uutisointi tasoittui ja siitä tuli analyyttisempaa. Tapauksesta tuli opetus siitä, miten media tulisi käsitellä monimutkaisia rikosjuttuja tasapainoisesti. Yksittäisten kansalaisten näkökulmasta konflikti oli jättänyt pysyvän jäljen. Se oli muuttanut tapaa, jolla he näkivät moottoripyöräkerhot. Ne eivät enää olleet harmittomia harrastajaryhmiä, vaan mahdollisia rikollisverkostoja. Tämä yleinen tietoisuus ja epäluulo vaikeuttivat kerhojen rekrytointia ja rahoitusta normaalien kansalaisten parissa. Iron Hog 1100 jatkoi olemassaoloaan, mutta heikentyneenä. Heidän kansainväliset yhteytensä bandidokseen olivat edelleen voimassa,
mutta rakettituomio oli heikentänyt heidän asemaansa Suomessa. He joutuivat kilpailemaan Hells Angelsin kanssa markkinoista, mikä loi jatkuvan jännitteen, mutta avointa väkivaltaa oli vähemmän ainakin toistaiseksi. Molemmat osapuolet oppivat, että liian avoin väkivalta johti poliisin massiiviseen interventioon. Vuosikymmenien jälkeen tarkasteltuna Overkillin ja Iron Horsen välinen konflikti 1993–1997 näyttäytyy rakenteellisen muutoksen katalysaattorina. Se nosti järjestäytyneen rikollisuuden yhteiskunnalliseksi keskusteluksi, joka johti lainmuutoksiin, JRL. Kansainvälisti Suomen rikollisuuskentän, tuoden maahan kansainvälisiä moottoripyöräkerhoja pysyvästi. Testasi ja kehitti poliisin menetelmiä kansainväliseen yhteistyöhön ja strategiseen tiedusteluun. Paljasti taloudelliset motivit konfliktien taustalla, siirtäen huomion territoriaalisista tappeluista markkinoiden valvontaan. Loi median käsikirjoituksen järjestäytyneestä rikollisuudesta, jota käytettiin myöhemmin vastaavissa tapauksissa. Overkill itse katosi historiaan, mutta sen perintö elää. Se oli viimeinen suuri itsenäinen suomalainen Outlaw-kerho ennen globaalien verkostojen tuloa. Sen nousu ja tuho heijastelivat 1990-luvun Suomea. Muuttuvaa, globalisoituvaa, haastavien uusien todellisuuksien kohtaamaa yhteiskuntaa. Sen jäsenten, kuten Arttu Ilmari Heinon, tarinat ovat varoittavia esimerkkejä siitä, miten väkivalta ja rikollinen ura voivat päättyä tuomioihin ja marginaaliin, mutta samalla ne ovat osa laajempaa, yhä kehittyvää tarinaa järjestäytyneestä rikollisuudesta Suomessa, tarinaa, jonka uusia lukuja kirjoitetaan edelleen.